Parin viikon päästä on jo syyskuu ja sähköttömällä mökillä niin pitää varustautua jo pimeään aikaan. Nyt on tämmönen vähän parempi otsalamppu, Lumonite Compass R Mini. Tää on se on yksinkertainen toimintarakenne ja hyvää valoteho, tässä on 4 eri valotehoa ja sitten tää on ladattava. Tähän tulee semmonen laturi, vaikka tietokoneen USB-portista pystyy lataamaan. Se tulee magneetilla se laturi tuohon kiinni ja siinä on sitten tuo USB-liiti, jonka voi sitten laittaa vaikka tuohon tietokoneen USB-porttiin ja siitä saa ladattua. Ja semmoisiin halpoihin otsalampuihin verrattuna, niin tässä on huomattavasti parempi valoteho. Tässä on 4 eri valotehoa. Sittenhän tämä saa taskulampuksi tästä tällä tavalla näin irrotettuja. Kaikista kirkkain teho on tosi kirkas, että mä tuossa pimeällä kokeilin, niin ei varmasti jää mikään homma puuttumaan sen takia, että ei olisi valotehoa riittävästi. Täällä on sitten akku ja tää on vesitiivis. Täällä näin on tämmönen akku. Tulee tuohon noin ja tuosta kiinni ja tässä on tiiviste tuossa noin ja suunnittelun periaatteena on ollut, että mahdollisimman yksinkertainen toimintarakenne, että ei ole liikkuvia osia, sillä on sitten päästy ainakin mainoksen mukaan niin hyvään kestävyyteen. Tämä kiinike on tässä tukeva, jos metsässäkin liikkuu, niin ei varmasti mihinkään risuun tartu. Se ei tipu tässä, että se on kyllä tukevasti kiinni tässä. Ja hyvä leveä on tämä otsapanta, että mä oon kokeillut tämä, että tämä tuntuu miellyttävältä päässä. Suosittelen.